Ei ole vielä ilmoittanut mikään, mutta Miten on lähtenyt Avoimet kylät päivä liikkeelle? Hyvin. toisella meiningillä. Se on hieno homma. Kertokaapa, että minkä takia te joka vuosi osallistutte tähän Avoimiin kyliin? No, kyllä kiitos on eniten Annelle, että Anne on bongannut tämän tapahtuman. Ja tämä oli ennen puuromarkkinat, mutta se oli enemmän 4H:honkin kytkettynä. Anne oli silloin 4H-lainen. Ja eikö Anne näin mennyt, että puuromarkkinat oli ensin monta vuotta täällä kylällä, kun silloin oli lapset pieniä ja se elettiin jotakin 2000-lukua. Mutta sitten oli paussia ja ne oli alaviirteellä, siirrettiin alaviirteelle. No sitten tämä tapahtuma tuli ikään kuin tilattuna tähän kevääseen. Se yhdistettiin tähän Avoimet kylät Suomen kyliin. Ja nimenä on Viihdepäivät käyvät Avoimet kylät. No mitäs teillä nyt täällä on tänään luvassa? No, meillä on näitä torimyyjiä tai markkinamyyjiä on nyt tässä, sitten on noita vanhoja menopelejä, sitten on tosiaan näitä kyläyhdistyksen omaa tässä tämä makkaramyyntiä ja sitten meilläkö, kuinka ollakaan me ei saatukaan lakumyyjää tänne, niin eihän meidän konstit loppunut, niin tehtiin omat lakut, että myydään markkinalakuja ja herkkutusta ja täällä. Ja sitten tosiaan niitä vanhoja menopelejä, sitten kello 12 alkaa päivätanssit tuolla koulun sisällä. Ja sitten mitäs muuta meillä on? No, puhuja tulee, ja sitten meillä oli tuo jättelökioski ja arpasankoja, hyviä arpamuistoja. Eli valtavan paljon kaikenlaista. Mitäs sulla kuuluu työnkuvaan täällä Viihdepäivillä? Pian tuossa makkarat lämpimänä. Joo, mä luulen, että makkarat tekee kauppansa tässä varsinkin kun lounassa aika läheistä. Joo, kiitoksia. Ajattelepa noihin. Kertokaapa vähän, mikä tapahtuma täällä on menossa. Täällä on tämmöinen pyöräilytapahtuma. Ruotsalo vastaan Marinkainen. Kumpi on parempi? Ruotsalo tietysti, mutta katsotaan, kummalla on enemmän osallistujia. Ehkä jos kävisi Marinkaisten päässä kysymässä, niin voisi olla eri vastaus. Monettako kertaa tämä jo järjestetään? Nyt oli vaikea kysymys. Me ollaan mukana 3. kertaa. Joo, että useamman kerran kuitenkin. Joo. Mäpäs vähän filmaan tässä, että mitä muuta täällä on. Täällä on ollut tytöt pitämässä kahvilaa. Ilmeisesti makkaraa on saanut paistaa ja pikkuhiljaa alkaa tapahtuma olla lopuillaan täällä näin. Minkälaiset on ollut tunnelmat? No ilmahan on tosi kiva, niin mikä se mukavempaa täällä istuskella ulkona. Näinhän se on. Sattu sopivat kelit, Avoimet kylät päivä. Kiitos. No mikä on Eskolan kylässä parasta? No kyllä se yhtenäisyys ja yksilö, se, että täällä voidaan toimia ja kun jotain järjestetään, me kuitenkin saadaan siihen talakuksiin porukkaa. Et se on, että totta kai se on nyt semmoinen trendi ollut vähän, että ihmiset passivoituu, mutta kun niitä vain otetaan mukaan ja vaikka tulee outoja, niin kaikki on tervetulleita sillä tavalla, että meille on niin helppo meitä lähestyä. Ja me ollaan aika helppoja sitten kuitenkin lähestyy vieraitakin ihmisiä. Ja onneksi kuitenkin kylälle tulee uutta porukkaa, että kun tuolla ulkopuolella Eskolan talon myynnissä, niin se menee kyllä heti, että ihmiset hakee tietynlaista maaseuturauhaa tänä päivänä. No mistä Eskola tunnetaan maakunnassa? No kyllä teatteri on varmaan se, mikä on Eskolan nykyhistoriaa sitten, että se on 2001 teatteritoiminta on niin perustettu, että kyllä se on niin tänä päivänä se, mikä Eskolaa markkinoi. Nyt ollaan täällä Etelissä Nivasaaren tiellä ja meillä nuorisoseuralla tehty tämmöinen virkistysalue tässä nyt viimeisen vuoden aikana. Tänne on tänä keväänä rakennettu tämmöinen kota-alaavu. Pistetty laituria sinne ja
siirretty tuolta Nivasaaresta uimaan koppi uimareita varten. Yleisesti koitettu saada siistittyä paikkaa ja että tulisi komia paikka tutummaksi kyläläisille ja muille. Näyttää, että nyt on ollut väkeä ihan mukavasti käymään. Ja sitten jauhaa jollain. Mulla on semmoinen oikein sähkö. Hei, mä oon Keski-Pohjanmaan kylät. Nyt puhutaan villiyrteistä, mutta otetaan tähän pikashottiin vaan 2. Eli siankärsämä, joka melkein alkaa jo kukkia, on tämmönen vähän harvempi, mutta tuoreena pikkuversona tämmönen hyvinkin tiheäkasvuinen, tää lehtimalli. Mä kutsun tätä pippuritilliksi, koska se on hyvin pippurisen makuinen ja loistava kalamauste. Sitten kun se kukkii, niin niistä kukista keitetään särkyteetä. Siinä on salisylihappoa ja saa tosi hyvin kuumetta alennettua. Toinen kuumeen alentaja meillä on maahumala, joka sekin toimii mausteena. Sitä mä taas kutsun pippurilehdeksi. Ja sen makumaailma sopii liharuokiin. Ja sitten kun se alkaa kukkiin näillä hennon sievillä pienillä violeteilla kukilla, niin tällainen verso teekupin pohjalle ryntättynä, kuuma vesi päälle ja 5 minuutin päästä on kuumenta alentava lääke valmis. Nämä molemmat sopii kuivattavaksi ja pakastettavaksi. Ja molemmat sopii erilaisiin mausteyrttisekoituksiin. Kiitoksia! On käynyt sellainen rättöisen katsomassa, että on ne peltosaarit, mitä se on ollut, kun siellä ei ole jokia. Hyvässä kunnossa on se rakennus ja vielä siihen jotain pientä hiomista, vähän korjataan alttaritauluja ja muuta, mutta nyt ei se ole. Imanuelissa teki lasipruukin, että lasitehtaan, mutta se ei sitten kestä henkilö. Ja yksi niistä 5, jotka osasi kirjoittaa ja lukia. Tämmöistä teki. Hän teki paljon pöytäkirjoja, perukirjoja. Alina Honkonen. Kyllä paikkaa lähtee näkymään numero 3. Kiitoksia Aki, arvosta heittäytyä. No mä kävin just tuonne niin sukuinen nenäkiertä. Mielessä sisällä numero 5.